Moro! Ja seurasitte liveä tuossa viikonloppuna, niin varmaan näittekin, että mä tosiaan purin tämän moottorin tässä nyt aika atomeiksi. Eli tosiaan variaattorista lähti ja sylinteri lähti ja sitten mä otin pakoputken tuota pois ja tämmöstä näin, niin tosiaan siellä nyt selvisi semmoista, että täällä oli ensinnäkin Malossin multivari. Asennettuna. Eli sille tosiaan ei tarvitse tehdä sitä oikein. Tai no, ei varmaan tarvis, mutta katsotaan. Tosiaan siellä tuommoinen oli. Se on hyvä homma. Ja toinen homma, minkä mä huomasin, niin on tämä kansi. Tämä on aivan onneton. Siinä on tommonen ihme pykälä tuossa. Tämmönen kansi ei toimi vaan ollenkaan. Tässä on tuo palotila niin surkeasti muotoiltu, että tää on tosi, no vanhois mopois tämmönen on, mutta tää on kyllä onnettoman näköinen. Eli tätä pitäisi laskea semmonen 5 milliä, että tai lähemmästä saisi tuon tuosta pois ja saisi tehtyä järkevän muotoisen paljealueen tuohon. Tää on siis erittäin huono. Eikä tämä pitäisi olla niinku männän muotoinen. Tämän näin pitäisi olla. Ja joku noin millin välysmäntä on mulla toiminut hyvin. Mutta tämä on tämmöisen ihme. Tässä on tämmönen ihme aaltomuoto. Tämä on tosi niinku huono tehon kannalta tommonen. Ja tässä oli muuten liian lyhyt tulppa asennettuna. Sekin on vienyt vähän puristuksia tästä. Joo, mutta jatketaan variaattorihommaa. Niin, no mutta katsotaan nyt sylinteriä, että mullahan tääkin on tässä näin. Tsekataan nyt sitä vielä. Tästä nopsaa. Tää mäntähän täällä on jättänyt vähän osumaa. Mutta mä laitan tähän kumminkin uuden sylinterisarjan kokonaan. Niin tää 100 kuutioinen, niin se on liian pieni vaan mulle. Aukothan tässä niinku on ihan ok, mutta no pakkoaukko jotenkin on aivan liian pieni ja se on täältä muotoiltu väärin ja näin poispäin. Mutta pahin ongelma tässä oli se, että kun mäntä oli alakuulokohdassa, niin silloin se peitti osan näistä aukoista. Eli se mäntä oli 2-3 milliä liian korkealla. Niin sen takia tää oli kyllä huono tosiaan tämä. Eli mä tähän jonkun sylinterisarjan kyllä tosiaan laitan. Ja täällä on tosiaan tämä tarkka malli, jostain tietää. Tai kiinnostaa tietää. Niin Y-2 Yamaha 4VP10 101 kuutiosenttiä. Näin. Ja peruskuparikannen tiiviste ja taakse joku ei laittanut väärän tiivisteen ilmeisesti. Tai ainakin siltä näytti. Se oli ainakin peittänyt niinku huuhteluista puolet. En tiedä mikä siinä sitten oli ollut ideana, mutta näin. Teet tähän variaattorihommaan. Eli tää tosiaan oli se Malossin multivari. Mutta katsotaan nyt mistä mä nämä tuolta. Mutta se ei kumminkaan auttanut tähän ongelmaan mitään. Eli tää hihna ei mene tarpeeksi ylös asti. No tässä tapauksessa tässä on oikeastaan 2 ongelmaa. Tai no 3. Ensinnäkin takavariaattorin lautaset.
nämä ei avaudu tarpeeksi. Mun pitää tähän laittaa vähintään milli lisää avautuvuutta, että mä saan sen toimimaan. Sitten toinen ongelma oli, että on vielä liian kapea hihna. Eli mulla on tähän nyt, tässä on se alkuperäinen. Tässä on Malossin overrange, eli sen ylikoon variaattorihihna. Ja se vaikutti tähän olevan justiin oikein. Tää on tosiaan vähän leveämpi. Ja sen takia mun on pakko tätä takavariaattoria saada enemmän nyt auki, että saa ton pohjaa asti ton hihna. Ja tosiaan kun tähän tulee lisää avautuvuutta, niin tänne joutuu pistää tämmösen korotusprikaan sitten tänne, että mitä se kytkin tulee ylemmäs. Tai jotain, kun mä voin näyttää. Eli tässä on tämmönen ongelma, että kun tämä nousee nyt vähän milli ylöspäin tämä osa, niin se osuu kytkimeen sitten jo. Niin on pakko ottaa tämmönen prikka tuohon väliin, että mä pääsen sitä ongelmasta eroon. Sitten kytkihän tällä oli aivan loppu. Täällä ei tosiaan tee mitään. Ja täällä oli Malossi. Tää keltainen vastapainejousi. Tullut varmaan tämän variaattorin mukana. Tai no onkin tullut. Mutta tosiaan, niin jatketaan. Niin. Ja tässä on tietty omat ongelmansa tässä multivarissa. Eli tämänkään takia tämä ei ole toiminut kunnolla, koska jos mulla on tuo vakiolevyinen hihna, ja mä vedän nämä tästä ihan näin yhteen, silloin tuo hihna ei pysty nousemaan tarpeeksi ylös mitenkään. Koska se on liian kapea se hihna vaan, kerta kaikkiaan. Vaikka nämä olisi nämä palat ihan yhdessä, niin se hihna ei mene tuonne ylös asti. Mutta tällä Malossi leveämmällä hihnalla se menee ylös asti. Mä testasin justi äsken. Ja nyt se kyllä nousee ylös asti, mutta tässä on sitten semmonen homma, että tässä on nämä rullat. On täällä. Ja täällä on tämä vastakappale. Niin tää vastakappale, tai no rullat ei osu vastakappaleeseen ollenkaan silloin, kun tämä on täällä aivan täällä sisässä. Tää liukutappi. Eli mun pitää saada tähän nyt rullille lisää liikevaraa. Että ne saa pikkusen liikuttua vielä enemmän. Eli mun pitää sitäkin vähän modata vielä. Tässä kun ehtii. Mutta joo. Siinä nyt oli aika lailla tämmönen tietopaketti nyt tästä. Elikkä sylinteri on huono. Tai tuo sylinterisarja vakiona on huono. Variaattori on huono. Kaasarikin oli ihan liian pieni. Ja sitten ihmiset ihmettelee, että minkä takia tämmönen ei kuule joku 90. No tässä on näin paljon vikoja, että ihan tommonen voi kulkea enempää kuin 90. Että semmoista. Mutta joo. Mä nyt seuraavaksi alan tätä takavariaattoria tästä modaamaan. Pikkusen sitä avautuvuutta lisää. Se olisi nyt ihan se ensimmäinen homma, mitä mä nyt teen. No niin, nyt mä sain tämän purettua, mutta tässä oli tämmönen ongelma, että oli kulahtanut aivan tää ura. Ja tätä ei voi käyttää enää. Tai no voi, mutta se ei liiku hyvin tämä siellä enää. Mutta mulla sattuu olemaan tämmönen valmis jo, mihinkä oli modattu lisää tätä liikevaraa. Ja tässä on vielä suora tämä ura, niin tää on vielä parempi. Eli siellä on tommoset tapit vaan.
Ja tämä liikkuu sitten tuolla näin vaan tämä. Mä laitoin vähän öljyä lisää. Ja tämä tosiaan oli modattu jo. Eikä sitä olisi pitänyt nyt tonne alaspäin vaan modata. Että sen tosiaan saa aivanta tonne alas tämän. Eikä näin avautumaan niin paljon kuin pystyy vaan tämän näin. Ja nyt kun mä tämän tein, niin nytten laitetaan tämän paikalle. Ja nyt mulla on tuonne laitan tosiaan prikankin jo. Ja nyt tää avautuu tarpeeksi. Elikkä tämän verran. Satoinkin muistamaan, että mullahan oli Malossi overranke takavari vielä jäljellä, niin totta kai mä nyt sen sitten laitoin tuonne. Se oli huomattavasti isomman kokoinen kuin tämä näin. Niin. Se on parempi tuo overrangen hihnan kanssa. Mä kirisin ton hihnan tohon ja se menee justiin hyvin tuolla. Niin kuin kuuluukin. Okei, näyttää nyt täältä. Sitten vaan tuo etuvari vielä, niin tässä alkaa olla Malossia kokonaan tää variaattori nyt, kun on hihna ja etuvari ja takavari. No kytki ei oo. Mutta joo, jatketaan tästä. Ja tosiaan tuo oli valmiiksi hyvä jo tuo Malossin tuo multivari, tai siis tuo takavari, tuo overranke, niin ei tarvinnut siihen tosiaan koskea. Mutta nyt mä ajattelin tätä tosiaan vähän modata. Tässä ei tosiaan avautuvuus riitä, niin mä jatkan näitä uria tästä pikkasen eteenpäin. Ja jos se sitten auttaisi siihen, että saataisiin tosiaan näitä pikkasen vielä, pitäisi pari milliä saada lisää liikettä noille rullille, niin ehkä tämä sitten auttaa siihen, kun mä pikkasen otan täältä näistä pois, niin tavallaan jatkaan sitä liikkuvuutta vaan, niin katsotaan jos se auttaisi. Mutta joo, eiköhän me kokeilla, mitä tapahtuu. No nyt olisi tämä rullakuppi modattu. Mä remelillä vähän jatkoin noita uria tosiaan. Tein nyt älyttömästi, mutta vähän se, että sai pikkasen lisää liikertaa niille rullille. Tavallaan vähän jatkuu pisemmälle nyt tuo ura, kun sehän ennen loppu tökkäs suoraan, nyt se jatkuu ylöspäin. Mä saan tolla varmaan se millin pari lisää sitä liikkuvuutta, niin katsotaan miten hyvin nyt sitten onnistuu, kun tämän kasataan. Mutta nyt mä tosiaan lyön tämän tästä kasaan, tämän variaattori. Nyt seuraavaksi. Tässä muuten vielä tämä 50 ja 100 kuutioisen koko ero. Ehkä on siellä nyt jonkun verran on koko eroa näiltä kahdella. Katsotaan vielä näin päin tästä, niin näkee sen vielä paremmin. Koko ero on tosiaan. Niin. Se on aika iso. Eli periaatteessa tässä on vakiona, niin mikä 50 saa, niin overranke. Overrange. Ja se tosiaan tässä on periaatteessa vakiona jo. Tässä 100 kuutioisessa. Tää semmoista. Jännä, kun tämä
takavariaattori ei ole kumminkaan yhtään isompi kuin se 50. Mutta sitten taas tuo etuvari, se on niinku näin paljon isompi. Mutta en tiedä mikä siinä sitten on se ideana. Tai ideana niin siinä ollut, että minkä takia takavari on sitä jaettu pienemmäksi. Mutta nyt mä tonne päivitin senkin isommaksi, niin eiköhän tuokin jotain auta. Mutta joo, lyön tämä nyt kasaan. Nyt olisi variaattori kasassa. Tässä on semmonen ongelma, että tuo jää pikkusen nyt kantamaan tuo etuvari. Eli sitä etuvari ei tosiaan nyt vähän hankala näyttää, että tuo valo on niin huonosti täällä, mutta tässä on semmonen ongelma, että tuo hihna ei mene tonne liukuholkin tasalle nyt tuolla, vaan se jää niinku kantamaan. Mä tiedä pystynkö mä tätä mitenkään järkevästi sitä näyttämään. Se jää tosiaan vähän niinku kantamaan. Eli se jää nyt puristuksi näiden lautasten väliin vähän se. Tuohan ei niinku huippuihin mitenkään, tai semmoiseen mitenkään vaikuta, mutta kiihtyvyyteen vaikuttaa. Eikä tää nyt ei kiihdy ihan niin hyvin, miten tää voisi kiihtyä. Mutta tuo nyt ei tässä vaiheessa merkittänyt mitään, että tässä ei ole nyt, että tuo ei niinku tässä vaiheessa haittaa vielä mitään, että tuon saa kyllä ehkä korjattua tai sitten ei saa. Mutta se on vaan tuo multivarin vika tuo, että jos tuo olisi vakio, niin mä saisin tehtyä jotain ehkä paremmin tuo. Nyt tässä ei tule sitä ongelmaa ollenkaan välttämättä. Mutta tämä olisi nyt tältä osin nyt valmis. Ihan variaattori olisi testiajoa nyt vailla. Eikä sylinteri olisi sitten seuraavaksi, mikä tonne pitäisi hommata ja sitten putki laittaa kiinni. Niin. Ja putki mulla kyllä löytyisi tonne yksi jo. Mutta tuo sylinterisarja, niin sen mä tarvitsen. Ja mä tosiaan jouduin pistää sinne eri jousen, kun siihen overranken vari ei mennyt tuo. Sinne mitä tämmönen, mulla sattuisi Takekutosen hard, eli se jäyki olemaan, niin se tosiaan meni tuonne nyt sitten heittämällä. Mutta joo, ja tämä tästä pikkuhiljaa eteen. Eiköhän tämä ennen kesää ole valmis, toivottavasti, tai ajokuntoinen. Ei muuta kuin seuraavaan videoon.